Oikein mukavaa ja tuulista sunnuntai-iltapäivää kaikille rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Tuuleksii aika lailla. Toivottavasti saatte selvää puheestani. Kyllä, keli on muuten tämmönen ihana kohtalainen. Pilviä on jonkun verran, mutta kyllä sieltä aurinkokin mollottelee. Juhannus meni oikein hyvin. Tuli grillattua, syötyä, juotua erittäin hyvin. Broileria, tortilloja, jääkylmää, sol-olutta. Ja olihan siinä paljon muutakin herkkujen herkkua. Kyllä varmaan paino on noussut muutaman kiloon tässä nyt parin päivän aikana. Mutta se ei tarkoita sitä, etteikö näin juhannuksen jälkeen sunnuntaina varmaan monen muunkin geho gaibaa hieman. Tuhtia huikubalasta, 80, niin. Tässä olisi, kuulkaapas rakkaat kanavani katselijat, muovipussi, jonka sisältö paljastuu aivan tuota pikaa. Mä muuten kuvaan tällä kännykällä nytten, kännykän kameralla, yksinkertaisesti siitä syystä, kun unohdin ottaa mukaan videokameraa. No, kyllä se onnistuu tälläkin. Täällä kyllä tuulee aivan jumaleissönisti. Ja muistakaa, tämänkin videon kuvauksessa on linkki. Oi. Nyt mä enää lähteä kyllä liitämään kaikki systeemit. Linkki löytyy meikäläisen Twitch-kanavalle, eli Gale Slots. Käykää ihmeessä iskemässä seuraa-nappia, follow-nappia. Arvostan todella paljon. Striimiä rupeaa tulemaan tuossa jossain kohtaa. Lähinnä noita kasinopelejä, pimpulapompulapelejä. Timpula-pompula-pelejä striimailen. Siellä pari kasinoa onkin jo, jos haluatte käydä kokeilemassa. Ja tällä lailla. Jokohan nytten? Siitä. Ui. Otetaanpas pikkukuvaa. Tulisiko se tästä näin? Siitäpä tuli hyvää pikkukuvaa. Ja videon otsikkohan voisi olla... Aha, siellä joku vetää jetillä menemään. Siis skootterilla vai mikä vesijetti. Vähän mä ennään niin kuin laituri heilahdella. Ei kai laiturillakin ole ollut rankka juhannus. Ai kauheeta. Mut joo, videon otsikko voisi olla huikopala vinkki kanuunan garkottaja. Kyllä. Tää on Iskender Kebab. Kebab-liha on nimittäin aika lailla. On todella reippaan kokoinen setti. Niin, mulla onkin tuolla autossa tuota
Aha. Ei tuule yhtään. Ei yhtään tuule. Voi kun on tyyntä. Myrskyn edellä. Vai mitenkä se menee? Tämä... Hetkinen. Mikä se nyt on se juoma? Toi... Dr. Pepperiä. Kylmää Dr. Pepperiä. Tää en tiedä, onko se enää niin kylmää, mutta... Veikkaasinpa, että semmoista viileää ainakin. On. Vähän haasteellista vaan kuvata tälleen tuuleen niin pirusti. Arvosanaksi Kemerin Iskender Kebabille ääretön kautta 5. Aivan ehdottomasti. Mut hei, nyt minä alan keskittymään syömiseen. Dr. Pepperin juomiseen. Tähän tarvitaan nyt molempia käsiä. Ei lähde jydeemit lentelemään tuonne järvelle. Mutta näissä maisemissa on mukava nappasta naamarin tommonen aika hyvänkokoinen Iskender Kebab annos. Toivottelen kaikille erittäin mukavaa sunnuntaita. Toivottavasti juhannus meni jokaisella teillä mukavasti. Oho, lippiskin mennessä lähtee. Taitaa olla vähän tupakkayskä. Mä en normaalisti nimittäin tupakkaa polttele, mutta... Jos sattuu pikkusen moksuja moksauttelemaan, niin saattaa sinä sähikäinen tai toinenkin palaa. Mutta en niin kuin... Selvimpää ollessani en koskaan polta tupakkaa. Siitä syystä ehkä vähän yskityttää. Mutta joo. Minä jatkan tosissaan syömistä. Niin kuin näkyy, tää on tällä kameran kanssa syöminen hieman haasteellista. Jotenka näihin... Melko upeisiin kuviin ja tunnelmiin, vaikka pilviä nyt vähän onkin, niin... Itse asiassa tää on vielä parempi kuin semmonen kauhea paahde. Nyt on semmonen sopiva. Tämmöstä kuin olisi koko kesän vaan. Ai että. Me like. Aurinko saa paistaa, mutta ei semmonen älytön paahde, niin se ei oo oikein hyvä. Niin, tuolla on muuten se saana. Kunhan mä saan syötyä tämän setin, niin pitäisikään käydä tuolla katsomassa, voisiko siellä vähän kuvailla. Se on nimittäin aika mahtava mesta. No niin, katsotaan sitä sitten, mutta nyt minä rupean syömään. Toivottelen kaikille todellakin mukavaa sunnuntaita. Piuk. Ja näin päin poikke. Tällä erää ainakin näihin kuin tunnelmiin. Moi ja vielä kerran moi. Minä käyn katsomassa syötyäni tämän, että voiko tuolla saanan pihalla käydä vähän ainakin rakennusta kuvailemassa.